Ha ha ha. Turpakirhellarit tulee bannia. Turpakirhellarit tulee bannia. Torityyppi on miksi sä vittu kiinniset koko ajan? Vittu on jo hiljaa. Minä munaa. Ei meitä. Vittu muuta. Ehkä isä tykkää. Oi vittu ja Munapillu, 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 ihan hiljaa. Eikö se kuollut? Juha. Mitä? Saako Takana. päästä valita itse? No vittu ei! Eikö? Kun sä Jaro, miksi vittu mun kuuluu olla helari. hiljaa? Vittu mun menee korvat lukkoon. Hyrisä. Kyllä sä vittu ymmärrät sit. Kyllä sit isompana vähän ymmärrät. Kaista paska. En haista paskaa. Uhuh. Sulla ei oo mitään oikeut sanoa mun haista paska. Oha, Miksei? sananvapaus. Ei ole. Ha! Mä saan jotain. Loukkaus. No vittu meillä on meidän koulussa kaikki maahanmuuttajat. Mä saan sanoa mitä mä haluan. Niin, meillä on kun saa. Suomi on vapaa maa. Me ei ole vapaa maa. Sä et tiedä mitään mistään. Meillä on kun saa kun itse mua pomota. Meidän koulussa kaikki maahanmuuttajat. Ei kai. Suomi vapaa maa. Sä taidat itekin olla joku kebabimies. Kehiny. OTV. Turpaki. Hei, mistä mun kuva on tänne otettu? Olkaa nyt hiljaa kaikki. Vittu muna! Vittu kato mun renkki ja hirveetä. Paljon. Vittu. 39 iso on mun ainoastaan. 30 jotain. Oli 15. Vittu homo. Mulla on nyt jo... Silloin Vittu eilen mulla oli joku 36 200. Mä oon 29. KDR 2.69. Jee. Turpaki ja pakene vuorille, homo. Nyt rake kuin Jame ei saa mitään pellempi kun menee kaettiin. Ara juutu Oi tässä. vitsin vengää. Mut mä haastan sut aikuisten äänen käyttämisestä. Tein sen. No vittu mä tipun. Väännät sä Sinähän sen tiedät, jee. Sinähän sen tiedät. Kikkelis kakkelis. Sinähän sen tiedät. Sinähän sen tiedät. vittuun siinä. Kuka? No vittu sinä. Miks? Just siitä. Miks? Mutsikäs. Miks? Se oli varmasti vahinko. No varmasti oli. Siis tytöt. Me ollaan hävitty tää peli. Varmaan ollaan. Ollaan. Vai Niin varmaan. vittuilet sä mulle jostakin? Joo. No mistä? No kiitos. Ei oo ketään.